Moikka ja tervetuloa uuden Villit Antimet-videon pariin. Tosiaan mulla on ollut viime aikoina vähän taukoa näistä videoista, mutta nyt olisi sitten tarkoitus taas aktivoida tätä kanavaa ja tehdä tiheämpää näitä videoita. Ja varsinkin nyt, kun luonnossa on paljon kaikkea ihanaa syötävää, on marjoja ja sieniä ja villiyrttejäkin on vielä jonkun verran ja vaikka mitä ihanaa löytää, joten sitä paremmalla syyllä. Ja tässä videossa me mennään nyt sienten maailmaan, ja mä en ole sienistä itse asiassa tehnytkään videota vielä tälle kanavalle. Viime vuoden syksy oli niin köyhä sienivuosi, että löysin ehkä jotain voitatteja täältä. Asun siis tällä hetkellä Pukkilassa Itä-Uudellamaalla. Ihana pieni paikkakunta, josta löytää sitten kans luonnonrauhaa ja metsiä ja kaikkea. Ja mä oon nyt tämmöisessä ihanassa metsässä, jossa on just kalliota ja kiviä ja lahopuuta ja paksua sammalikkoa tässä ja koivikkoa ja aivan ihana metsä on tämä, mutta joo. Niin viime vuoden syksy oli aika köyhä sienisadoltaan, että ei meinannut edes löytää semmoisia syömäkelvottomia sieniä tai myrkyllisiä sieniä, vaan että se jäi tosi vähän jopa vaillinaiseksi, koska mulla niin olennainen osa syksyä on jotenkin tullut vuosien aikana se sienestys ja sienien perkaaminen ja säilöminen ja niiden maisteleminen ja kaikki ne tuoksut, niin nyt on ihanaa, kun on taas sieniä paljon metsässä ja hyvä sato näyttää olevan ja on kerännyt jo korikaupalla sieniä. Joo, tosiaan tällä videolla me käsitellään kangasrouskua, joka on siis hyvin yleinen koko Suomessa. Kasvaa tämmöisissä havumetsissä, sitten soiden vierestä voi löytää kalliojyrkänteeltä tai tämmöisistä jäkäliköistä, ja on yleensä hyvin satoisa sieni, eli löytyy yleensä hyvin paljon, paitsi viime syksynä, mutta nyt on taas sitä ihan mukavasti ja yleensä kun löytää yhden yksilön, niin sitten löytää yleensä monta, että ne kasvaa yleensä silleen aika rykelmissä. Ja rouskut on siitä turvallinen sieniryhmä, että niissä on yksi semmoinen hyvä tunnistus, tai niissä on yksi hyvä tämmöinen ominaisuus, josta sen tunnistaa sitten rouskuksi. Mä näytän sen kohta, mikä se on, ja rouskuissa ei myöskään ole hengenvaarallisia yksilöitä, eli niillä ei saa henkeä pois. Voi kyllä saada vatsakipuja tai pahaa makua suuhun korkeintaan, mutta ei siis saa mitään niin, että olisi kuoleman vaaraa näistä rouskuista. Ja no jotkut siis kyllä sanovat, että kangasrouskun tai sikurirouskun voisi sekoittaa suippumyrkkyseitikkiin. Itse väitän, että tämä sekoitusvaara on kyllä todella pieni, jos vähänkin tarkemmin katsoo sientä. Mutta jos sä keräät nyt silleen ihan vaan niin kuin, että sä et katso oikein ollenkaan, että mitä sä keräät, niin ehkä silloin joo vois periaatteessa sekoittaa, mutta jos vähänkin katsoo mitä poimii, niin kyllä rouskun yleensä kyllä tunnistaa rouskuksi. No, tässä mulla on nyt kangasrouskuja, useampi yksilö, ja on vähän isompaa ja nuorempaa yksilöä, aloitetaan vaikka tästä lakista, eli kangasrouskun lakki on tämmönen punaruskea, tummanpunaruskea, piparkakun värinen, voisi sanoa myös, ja vähän tää on vähän tämmönen mattapintainen, ja varsinkin nuoremmissa yksilöissä voi löytyä tämmönen nipukka, mutta sitten näistä vähän vanhemmista tai isommista sitä ei välttämättä löydy enää, että sit niistä tulee ehkä pikkasen tämmöisiä suppilomaisempia joistakin yksilöistä, mutta se vähän vaihtelee tosiaan, mutta sitten nämä heltat ja
Nyt käydään tosiaan tämä rouskujen selkeä tuntomerkki, eli rouskut erittää tämmöistä valkoista maitiaisnestettä, ja mä teen nyt tänne veitsellä viillon, tai vähän raaputan helttaa, tai helttoja, ja sanotaan puhekielessä maidoksi myös. Minusta se on ihan kuvaava termi, vaikka se ei nyt kirjaimellisesti maitoa olekaan. Tarkentaispa tää nyt, mutta siis rouskut erittää siis tuommoista valkoista maitiaisnestettä ja varsinkin näistä nuoremmista sitä yleensä tulee vähän enemmän ja sitten näistä vanhemmista sitä voi pitää ehkä vähän kaivamalla kaivaa täältä, että se tulisi esiin, että se vähän riippuu jo yksilöstä. Ja kangasrousku ei kyllä, on vähän semmoinen rousku, että se ei aina eritä sitä kauhean paljon, että vaikka sieltä ei selkeästi sitä tuliskaan, niin se voi silti olla rousku tai kangasrousku. Oho, nää muuten siis joo, mä menen tähän kohtaan, mutta siis joo, mutta yleensä näissä isommissa kyllä näkyy tämmöisiä valkoisia pisaroita kyllä täällä heltoissa, joo, ja tosiaan nämä heltat on aika tiheään täällä menee. Ja ne on tällaiset vaaleankellertävät, okran väriset vähän sinne suuntaan. Vanhemmissa yksilöissä ne vähän tummentuu ja sitten nuoremmissa ne on selkeästi vähän vaaleammat. Ja jalka on sitten tämmönen vähän punaruskean sävyinen. Ja joistain kohdista voi olla just tämmöistä vaaleampaa, että se vähän vaihtelee kans yksilöstä riippuen mistä se on. Ja sitten yksi hyvä tuntomerkki on myös se, että kangasrousku tuoksuu. Siinä on aika vahva ominaistuoksu. Ja se on vähän semmoinen, musta se on aivan ihana, siis se on vähän semmoinen pippurinen kirpsakka, metsäinen. Oi joo. Eli sitä voi myös käyttää sitten, kun se oppii tuntemaan, että se on aika hyvä kans semmonen tunnistuskeino. Ei toki kannata käyttää ainoana, mutta siis yhtenä, että tuoksuttelee sieniä myös. Ja tosiaan, kuten huomasitte, mulla hajosi tämä rousku ja nämä kangasrouskut on aika semmosia, että ne hajoaa aika helposti. Eli mun mielestä näiden rakenne muistuttaa noita haperoita jonkun verran, että se on tämmönen aika helposti hajoava. Jotkut rouskut on sitten taas jämäkämpiä selkeästi. Ja tosiaan mennään just näihin kangasrouskun näköislajeihin, joihin sen sitten voi potentiaalisesti ehkä sekoittaa. Ja täällä mulla on yksi näköislaji. Mä otan täältä ämpäristä. Mä oon laittanut nämä lievästi myrkylliset lakritserouskut tänne eri paikkaa, vaikka se nyt ei vaarallista olisikaan, vaikka ne olisi täällä ruokasienten seassa. Ja sitten otan täältä tämän toisen näköislajin, joka on 3 tähden ruokasieni taas. Joo. Kangasrousku yksi näköislaji on sikurirousku. Ja sikurirousku on 3 tähden ruokasieni, eli ei ole vaarallista. Se on vaan vähän turhaa, että jos se päätyy sinne keitin veteen, niin kun sikurirouskua taas ei tarvitse siis ryöpätä kuin kangasrousku. Tosiaan kangasrousku siis pitää käsitellä niin, että se keitetään väljässä vedessä 10 minuuttia, koska muuten siitä saa vatsan kipeäksi. Mä oon muuten maistanut siis semmoista raakaa tai jotain pari minuuttia vaan keitettyä kangasrouskua vähän. Ja se oikeasti polttaa kurkkua ja vatsaa, että suosittelen lämpöisesti, että keittää sitä sen 10 minuuttia. Että se ei kyllä ole ihan syömäkelvollinen sellaisenaan. Että joo, mutta sitten kun se on keittänyt, niin sitten siinä on edelleen kirpeyttä, mutta sitten se siitä kyllä liedontuu siis. Ja tänne tuli muurahainen mun sikurirouskuun. Eli sikurirousku on siis selkeästi pienempi. Se on tuoksuu karrilta.
aika voimakkaalle semmoselle, ja se on yksi hyvä keino erottaa sikurirousku ja kangasrousku toisistaan. Ja sikurirouskon heltat on tummemmat. Niistä tulee yleensä enemmän tätä maitoa, eli nytkin täältä näkyy, että sitä purskahtelee. Mä tein tänne pienen piillon kynnellä. Sikurirouskun jalka on myös semmonen tummempi. Siinä on ehkä vähän jopa tumman liilaa sävyä ja sitten tää sikurirouskun lakki on vähän ehkä on vähän tummemman sävyinen verrattuna kangasrouskuun, ja siinä on ehkä enemmän tämmöisiä eri sävyjä kuin sitten kangasrouskussa. Tässä on nyt niinku vierekkäin nää, ja kyllähän nämä aika selkeästi sitten erottaa nyt tässä ainakin, että tää on selkeästi vaaleampi tämä kangasrousku verrattuna näihin sikureihin. Joo. No sitten on toinen näköislaji, joka on taas vaaleampi yleensä, ja tämä on siis lakritsirousku. Ja lakritsirousku on lievästi myrkyllinen, sillä ei siis henkeä saa pois, eli tulee ehkä jotain vatsakipuja tai tämmöistä voi tulla, mutta ei ole tappava myrkyllinen, mutta en suosittele kyllä silti, että kerää tätä. Ja kangasrousku tosiaan on jämäkämpi kuin, lakritsirousku on siis jämäkämpi kuin kangasrousku, ja lakritsirouskusta tulee kirkasta nestettä. Eli tää poikkeaa muista rouskuista siinä, että sieltä tulee semmoista vesikirkasta nestettä. Se voi olla aika niukkaa sen tulo, kuten näissä yksilöissä, mitä löysin tuolta. Mutta kyllä se näkyy selkeästi, että siellä on näitä kirkkaita pisaroita tuolla, ja tuolta vähän tulee pikkusen sitä nestettä, että joo. Ja lakritsirousku on vähän semmoinen lakritsimainen tuoksu, voisi sanoa. Tää jalka on vähän tämmönen ehkä oranssiin sävyyn enemmän menevä kuin ehkä tommoseen, että kangasrouskussa sitten on tämmönen tummemman ruskeampi tai punaruskeampi. Että joo. Ja kangasrouskusta sanoisin sitten vielä, että tosiaan tästä säilömisestä, eli kangasrouskuhan, kuten moni varmaan tietää, on yleinen suolasieni ja etikkasieni ja toimii siinä ihan loistavasti. Mutta sitä voi myös pakastaa, sitä voi kuivatakin itse asiassa, ja kaikissa tietysti se pitää aina ensin ryöpätä se 10 minuuttia, että se kirpeys sitten tai se polttelevuus sitten lähtee tai lieventyy siitä, niin joo, mutta mä laitan tänne kuvaukseen sit näitä säilyntäohjeita. Ne on ehkä helpompi sisäistää lukemalla kuin että selitän kohta kohdalta, miten se tehdään. Ja kangasrouskussa, kuten muissakin metsäsienessä, tästä musta itse asiassa puhutaan aika vähän, että metsäsienet on oikeasti tosi ravintorikkaita, niissä on huikeat ravintoarvot, niissä on tosi paljon tämmöisiä kehoa tukevia ominaisuuksia, että siinä on myös yksi hyvä syy syödä metsäsieniä. Ja kangasrouskussa on B- ja D-vitamiineja, sitten on folaattia, kaliumia, kuituja paljon, että on tosi terveellistä syötävää myös. Ja toki sitten kun jos sen suolaa ja sitten kun sen jälkeen pitää taas keittää, että se pahin suola siitä lähtee pois, niin se tietysti sitten ei vähentää niitä ravintoaineita siitä, että sitten ei saa samalla tavalla hyötyjä niistä, että sitten se pakastaminen tai huivaaminen säilyttäisi niitä paremmin. Mutta ne suolasienet kyllä on todella hyviä, ja tietysti siinä sitä suolaa sitten on yleensä aika paljon, mutta olisiko vielä jotain, mitä haluaisin sanoa kangasrouskusta?
Niin, tää on semmonen aika hyvä sieni, josta aloittelijan kannattaa aloittaa ja lähteä liikkeelle, että sienestyksessä sanoisin vielä sen, että kannattaa tosiaan aloittaa ehkä semmoinen muutama sieni syksyssä, että ei kannata ahmia liikaa kerralla, eikä kannata just silleen, että nyt pitää oppia kaikki mahdollinen, että kyllä se sit siitä kehittyy ja karttuu ja kun lähtee pikkuhiljaa opettelemaan, että kiitos kun katsoit videon. Kannattaa myös hankkia joku sienikirja tai sieniopas mettää tai sitten joku appi ladata älypuhelimeen, jos semmonen on. Arvatkaa mikä tuolla nyt muuten on. Tuolla on, onks toi lumikko? Eli se piti tota ääntä. Wow. Nyt mä laitan pois. Moikka, tähän on hyvä päättää. Sain tämmösen oikein hienon luontohetken.